Hi. Hey. Hello. Hey. Welcome. Tervetuloa. Thanks. Kiitos. Congratulations. Onnittelut. Good morning. Hyvää huomenta. Good afternoon. Hyvää iltapäivää. Good evening. Hyvää iltaa. Good night. Hyvää yötä. Happy birthday. Hyvää syntymäpäivää. Happy Christmas. Hyvää joulua. Happy New Year. Hyvää uutta vuotta. Happy Valentine's Day. Hyvää ystävänpäivää. Thank you so much. Kiitos paljon. I missed you so much. Kaipasin sinua niin paljon. I'm crazy about you. Olen hulluna sinuun. Thanks for everything. Kiitos kaikesta. I really appreciate it. Olen todella kiitollinen. What is your name? Mikä sinun nimesi on? How are you? Mitä kuuluu? I am fine. Olen kunnossa. See you. Nähdään. See you later. Nähdään myöhemmin. See you next week. Nähdään ensi viikolla. See you next year. Nähdään ensi vuonna. See you soon. Nähdään pian. I'm sorry. Olen pahoillani. I'm so sorry. Olen niin pahoillani. Very good. Oikein hyvä. Well done. Hyvin tehty. Sweet dreams. Kauniita unia. Good idea. Hyvä idea. Good luck. Onnea. Good to see you. Hyvä nähdä sinua. Goodbye. Hyvästi. You're nice. Olet kiva. You're very nice. Olet todella mukava. You're very smart. Olet erittäin fiksu. Take care. Pitää huolta. I miss you. Kaipaan sinua. I really miss you. Minulla on kovasti ikävä sinua. I really miss you so much. Kaipaan sinua todella paljon. Hei hei!